Hei, kuuluuko? Joo, Mhm. onko sinä? Joo, mä kuulen, kyllä. Kyllä. Odotetaan muita, joo. Mitä haluaisit sanoa? En halua sanoa. Okei, joo, hyvä. Siis, Liisa, moi, mitä kuuluu? Moi, kaikki hyvin. Entä sinulle? Ihan ok, kiitoksia. Siis odotetaan vähän muita. Ja meillä on jäljellä Ruslan. Okei, Tanja, moi, mitä kuuluu? Moi. Kaikki hyvin. Mhm, Minun ystäväni tuli Tallinnasta eilen mhm. ja kävelemme Helsingissä koko päivän. Okei, eli kaupungilla. Joo. Mhm. Joo, tosi hyvä. Mutta joo, siis kun odotetaan muita, erityisesti muuta henkilöä, siis Verina, voitko kertoa jotakin, mitä on tapahtunut esimerkiksi tällä viikolla tai jotain? Äh, Kiitos. Kaikki on hyvä. Ja eilen minä kävin konsertissa Helsingissä, Oodissa. Hmm. Se oli äh, kansanpäivä, ugrilais-suomalaissuku kansanpäivä. Ja äh, lisäksi minä soitin kannelta, kanteleita. Joo, kantelee. Kyllä, kyllä. Joo, Okei. Tosi hyvä ja produktiivista. joo. Joo, hieno. Liisa, voitko kertoa jotakin? Mm, Tänään menin kävelemään alueella ja bongasin kolme pieni hirvenlasta. Tosi hyvä. Joo. Okei. Hieno, hieno. Siis, no, hyvä kokemus kuitenkin. Ja bongauskin. Niin, Ruslan, moi. Oletko täällä? Moi. No, mitä kuuluu? Äh, Hyvä, mutta mä oon aika sairas. Sitten meidän aihe tänään on sopiva. Mhm. No, onko Ter- sun hampaat sairaita tai ei, kipeitä? ei, mutta mä oon sairas jo. Ai niin, okei. Onko kuumetta? Ei, mutta en voi hyvin. Niin, okei. No, onneksi ei ole kuumetta kyllä. Joo. Siis, aloitetaan lämmitelystä ja mulla on ei, emojit. Voimme sanoa, pieni hetki. Joo, tässä se on. Toivottavasti näkyy. Joo, pitää näkyä. No niin, entäs? Teidän täytyy sanoa, millainen fiilis tänään on ja miksi. Siis te valitsette yhden emojin. Kuka haluaa aloittaa? Ja onko kysymyksiä ehkä joku sana on epäselvä, epätuttu? Esimerkiksi olen tyytyväinen, koska ja jatketaan. Tai, Totta kai. okei. Okei, olen tyytyväinen, koska mm, tänään vietän ilta perheen kanssa ja me voimme äh, äh, syödä yhdessä. Joo, syödä yhdessä, kyllä. No tosi hyvä esimerkki. Joo, Esimerkki. joo, hyvä. Liisa, oli hyvä.
Olen ehkä kiireinen äh, mhm, tulevaisuuden muuton takia. Tulevaisuuden muutoksen takia. Muutoksen, joo. Joo, okei. No hyvä, hyvä. Pohdiskeleva ajatus, okei. Voimme sanoa niin. Tänne oli hyvä. Tänään minä on ok, koska saata koko päivän. Ja, mm, ja minä pysyn kotona siis. Mhm. Kotona, joo, oikein. Joo. Entä tykkäätkö, kun on tällainen olotila? Ehkä ei, koska haluan hyvässä ja kävellä, mutta ei tänään ehkä. Okei, no niin. Ruslan, ole hyvä. Onko täällä enemmän vaihtoehtoja, negatiivisia vaihtoehtoja? Valitettavasti ei, Em, mutta voitte keksiä oman, totta kai. ok. Ähm, Mä oon myös kiireinen, koska tiistaina mä menen Helsingin yliopiston tutkimusasemalle tohtori bootcampille. Joo, ja mulla on paljon tekemistä. Ää, Mm, joo. joo. Tosi hyvä fraasi, kun sanot paljon tekemistä, ei paljon asiaa, mutta tekemistä on niinku, korkeampi taso. Hyvä, hyvä. Okei, jatketaan. Mennään Edvibeen. Siis, ja Edvibessä meillä on ensimmäiset lauseet ja sanat, fraasit ja niin eteenpäin. Ja odotan teitä siellä. Mhm. Mä näin vaan niinku Liisan. Joo, siis onko kaikilla 1,1? Mm. Joo, okei. Teillä on pari minuuttia pohtia ja yhdistää sanat. Aloitetaan. Okei. Joo. No, mä näen, että kaikki on valmis tällä hetkellä. Siis, ja onko jollakulla niinku täysin uusi sana? Eli te ette tiedä jotain. Miksi me tarvitsemme musta jää? No, myöhemmin ymmärrät. Joo. Onko jotakin? Ehkä kysymyksiä? Joo, Mhm. kolahta plus mihin on tosi uusi sana Mhm. minulle. Mhm. Tosi tai täysin. Вообще. Täysin. Mhm. Tai aivan, kстати, еще синоним. Aivan. Uusi sana. Okei. Joo, ja siis voitko keksiä niinku esimerkkilauseen? Mm. Eilen kolahdin Mhm. kadin
Kaadin. Mitä Joo. se on? Ja sitten menin terveysasemaan. Mitä tarkoittaa kaadin? Kassi. Ja ruka. Тогда kädellä. Кадила. А Обоштутывать. Михин? А Михин это Обо-что-то. обо что-то? Мгм. Мгм. Вот с этим управлением. Pöydään. Mitä? Pöytään. Joo. Ja, Joo, joo. siis kuulin väärin vähän. Joo. No, emme voi sanoa niin kuin kädellä, mutta tavallisesti niin kuin käsi kolahti pöytään esimerkiksi sellaista. То есть, если дословно, да, рукой, то это было бы kädellä, но просто так не говорят. Joo, siis totta kai. Joo. Ruslan, mä haluaisin, että sä keksit seuraavan sanan kanssa. Lohjeta. Lohjeta. Ähm, ok. Se on kuudes verbityyppi, jo. No joo, se näkyy sellaiselta, mutta tavallisesti se muuttuu kuin neljäs tyyppi. No, sä Lohkea. näet, joo. Ja, lohkea, ok. Joo. Hammas lohkesi eilen. Oikein. Hammaslohkesi. Hyvä, okei. Darina, jotakin kaatua verbin kanssa. Kaatua. Esimerkiksi mies kaatuu Mhm. lattial... И тут вот уже с управлением Михин, да? Joo, Например, mies kaatuu lattialle. joo, oikein. Lattialle. Mies kaatuu lattialle. Oikein. Tai kaatui lattialle. Kaatuu Hyvä. Joo. Ähm, mhm. Tanja, jotakin vieraspaikka. Paikka. Mhm. Saavuin eilen vieraan paikan autolla. Вера. Какая там основа? Сейчас. Основа Viera. Joo, 2 A, joo. Eli illatiivi tulee toisin. Vieralle paikalle. Окей, выкрутилась, окей. А если illатив? Vierahin? Нет. Melkein. Vieraaseen Vieraseen, paikkaan. joo. Joo, koska 2 A vartalossa. Joo. Sama kuin huoneeseen. Joo, okei. Siis nyt katsotaan mun näyttöön. Mulla on lauseita. Siis teidän täytyy sanoa, onko tämä oikein vai väärin. Jos väärin, pitää sanoa, miksi on väärin. Okei? Aloitetaan Darinasta. Musta on suklaata. Se on väärin, Miksi? koska se tarkoittaa, että kaadulla on musta tie. Joo. Ja
ehkä talvella tai syksyllä on aina ulkona voi nähdä musta ja se on mm, опасно, забыла. Aha, jotako? Varalli, va, varalli, L- varallisesti. Varallista partitiivi. Vaarallista, ja se on Mhm. vaarallista. Kyllä, kyllä. Joo, kun puhutaan mustasta jäästä, se on myös partitiivinen juttu, koska Okei. se on abstrakti juttu. Siis esimerkiksi kadulla on mustaa jäätä. Okei. Voimme sanoa niin. Mhm. Okei. Seuraava, Liisa. Hammas voi lohjeta, jos kaatuu. Se on oikein, Mhm. No joo, koska joo, jos joo. kaatuu, hammas voi lohjeta. Okei, hyvä. Tanja. Hammaslääkäri auttaa, jos hammas lohkeaa. Se on oikein. Seuraava, Ruslan. Jos hammas putoaa, se ei voi enää koskaan pelastaa. Mitä se tarkoittaa putoaa? Kuka tietää? Onko se sama kuin katoaa? No voimme sanoa, joo, tai poistuu По-моему, esimerkiksi. удалять, нет? Joo, когда удаляется, poistuu esimerkiksi. Tai poistetaan. Ну или как зуб выпал, наверное. Niinpä. Ja pelastaa on spasti, восстановить. Joo. Voi olla oikein, voi olla väärin, jos se on todellinen hammas. Se ei voi enää koskaan pelastaa, mutta se voi pelastaa неестественно, Implantilla. implantilla, joo. Joo. Okei. Siis voit sanoa, mä en ole asiantuntija, mutta se on hyvä fraasi. Okei. Kiitos. Seuraava Darina. Kaadun, jos tie on liukas. Mun mielestäni se on oikein. Liukas tarkoittaa skolski. Oikein. Joo, se on oikein. Hyvä. Ja Liisa, 5, koska se missattiin. Musta jää näkyy hyvin kadulla. Простите, я до сих пор не понимаю, что такое мустая. Черный лед? Ну, Да. что значит черный лед? Как вы поняли? Это я знаю просто, что из вождения, что это опасное состояние дороги, когда ты думаешь, что это асфальт, и ты выходишь или выезжаешь и падаешь, потому что он как бы сравнивается с асфальтом, а это просто лед, вот прям как на катке, это очень опасно. Это гололедец. Да, еще как Черный лед гололедица. гололедец. Это просто взято с английского Black Ice, по-моему. Joo. Nyt te tiedätte. Hyvä. Okei. Liisa. Se voi olla oikein, voi olla väärin. Kuin Darina sanoi, musta jää on jää. Jokin näkyy. Näkyy. Joka näkyy. Joka näkyy. Sama kuin katua. Joo, mutta Kaduna. joka näyttää. Joka näyttää Выглядит kadua. как кадулта, получается. Kadulta. Как улицу, получается. Если мы хотим сказать теiltä, асфальтилta. Joo, voimme sanoa. Joo, näkyy, это видно просто переводится. Видно.
виднеется. Вот я у вас все время спрашиваю, näkyykö jotakin? Это видно что-нибудь? Näkyykö jotakin? Вот этот глагол возвратный. Näkyä. Näkyä. Опять мы видим «yä» в конце, значит, это возвратный глагол, скорее всего. Hyvä, hyvä, seuraava Tanja. Hammaslääkärillä pitää ottaa kengät pois. Ehkä ei, se on väärin. Voi pukea, en tiedä sanaa, suojatossut. Joo, suojatossut, kyllä. Mhm. Как бахилы, да? Joo. Joo, voimme sanoa kyllä. Hyvin Se sanottu. riippuu hammaslääkäristä. No ehkä, mä en tiedä. En ole koskaan nähnyt sellaista. Joo. Entä sä, Ruslan? Oletko nähnyt sellaisen? Olenko nähnyt mitä? Että pitää ottaa kengät pois hammaslääkärillä. Venäjällä joo, mutta täällä Suomessa ei. Okei, kiinnostavaa. Miten sanotaan bahily suomeksi? Se voisi olla ehkä bahilit, mä luulen. Hetkinen. Tarkistan asian. No joo, se on niinku suojakengät. Se on kaikki. Suojatossut. Joo. Joo. Okei, seuraava. Ruslan. Joo, työtapaturma voi tapahtua matkalla töihin. Joo, se on oikein. Joo, No joo. työtapaturma voi tapahtua töissä, voi tapahtua matkalla töihin. Okei, hyvä. Se on Seuraava. tärkeää, että se on työ. Joo, totta. No miksi se on tärkeää? Koska se on työtapaturma. No. Sit, Joo, siis, anteeksi, kyllä, sano. Sano. Joo, koska se on työtapaturma, sitten meillä pitäisi olla työtilanteessa, jotta voi olla työtapaturma. Joka, Joo. Juu. Okei, no mä halusin niinku vähän toisen vastauksen, mutta okei. Hyvä. No niin, puhutaan siitä Mitä yhden. sä halusit? No, esimerkiksi jos jotakin tapahtuu työssä, sitä korvataan esimerkiksi. Tai työmatkalla. Joo. Se on tärkeä. Joo. Okei, Darina, oli hyvä. 9. Vieras paikka tarkoittaa paikkaa, jossa ei ole ennen käynyt. Se on oikein. Vieras paikka tarkoittaa paikkaa, jossa ei ole tuttu. Joka ei ole tuttu. Joka ei ole tuttu. Joo, hyvä synonyymi. Sä tiedät synonyymin ja sen takia voit selittää hyvin. Okei, Liisa. Jos kolahdat oven, sinä osut siihen. Если удариться об дверь, ты попадешь туда. Но не в плане päästä oveen. Не в этом смысле. А попасть в плане физически. Esimerkiksi, ну вот мы кидаем бумажку, например. Heitän paperin ja paperi osuu koriin. Попадает в мусорку. Бумажка. Это осуа, смысл осуа. Но не попасть куда-то в плане попасть на праздник. Не в этом смысл. Se on oikein. Joo, tämä on oikein. Sinä olet niin kuin paperi ja sinä osut. Kyllä. Okei, seuraava. Tanja. Jäädä tarkoittaa mennä pois. Se on
riippuu tilanteesta. Siis on. Se riippuu tilanteesta. Se riippuu tilanteesta. Esimerkiksi kun sanotaan, mm, voit jäädä, mutta Mm. se voi tarkoittaa mennä pois nyt. Okei, hyvä vaihtoehto. Okei, epätavallista vähän. Okei. Niin, kiitos. Ruslan. Joo. Etuhammas on suun takana. Se on väärin. Etuhammas on suun edessä. Suun, Oikein. suun takana on takahammas. Oikein, hyvä. Tosi helppo suomen kieli joskus. Okei, siis jatketaan ja palataan Edvibiin. Ja joo, siis mä haluan, että te teette 1,3 tehtävää. Teidän täytyy vähän keskustella parissa. Mä jaan teidät pareihin. Ja siis yksi kertoo, mitä on tapahtunut hänelle, ja toinen kysyy erilaisia kysymyksiä. Esimerkiksi missä, mihin, olitko ja niin edespäin. Mahdollisimman paljon tietoa pitää tietää teidän parista. Asia selvä. Joo. Ja te itse valitsette, niinku, kuka puhuu, kuka kertoo ja kuka kysyy. Mhm. Ja teillä on 5 minuuttia tähän. Joo. Ja totta kai pitää käyttää punaisia sanoja. Tämä on pakollinen tehtävä ja ehto. Okei. Siis aloitetaan. Okei. Siis mulla on niinku kommentti, pieni kommentti teidän puheestanne. Joo, siis kun haluamme sanoa, если что-то мы ломаем, как будет глагол ломать? Poistettu. Нет. Это страшное что-то. И да. М. Поезд это удаленный. Riippuu. Ну, рикоа, окей. А если мы говорим про части тела? Okei. Murtaa. Murtuma это перелом, Мгм. а глагол. Murtaa joku on sanonut. Murtaa. И как он в прошедшем будет? Муртуй. Это другой глагол. А. М. Муртуи. Это другой глагол. No niin. Mitä? Murti. Mm-mm. Murtaa. Sama kuin ymmärtää. Rkkaa. Murssi, okei. Joo, murssi. Koska murra on vartalo, minä vartalo, murran, en pois. Jos me näemme vartalossa ra, se tulee siihen. Mursi. Sama kuin ymmärtää, ymmärsi. А вот глагол ой, муртуа, это уже ломаться на себя. Опять мы видим уа, значит что-то не так. Ну и в прошедшем он Муртуй. мурт.
Aha, murtui, kyllä. Huomasit, että jag slamaassa murtuin. No joo, jos on mahdollista, kyllä. Tai olen rikki, esimerkiksi. Joo, siis, ну, мне кажется, что вы иногда хотите сказать, Hetkinen. Иногда вы хотите сказать, как будто бы мы ударяемся рукой обо что-то. Вот есть такое ощущение, что вот этого не хватает в лексиконе. Это будет lyö, да? Ну, я аккузативи tai partitiivi. Плюс объект, короче говоря. Esimerkiksi, как сказать, я ударил руку. Рукой, получается, руку. Löin käden. Käsi. Käden. Ну, tai kättä, tai käteni, чтобы уж точно так спрятаться от объекта, и можно просто суффикс поставить, и все, нормально. Käteni. Se on kaikki. Löin käteni. Joo. Вот так. Ну, если обо что-то ударим, то, ну, будет тоже illатив. Как колохта. Niinpä. Lyödä, это еще и биться, по-моему. Типа сердце бьется, sydän lyö. Joo, ну и вообще бить в целом. Lyödä. По Эрике Викмен, которая там, это их коме. Он lyö, sydän lyö. Помогает Joo. gravity, joo. On jotakin hyötyä siinä, on okei. Ainakin. Siis, ja ehkä se on kaikki, mitä halusin sanoa. Ehkä joo. Niinpä. Okei, ja Darina, mitä ymmärsit sun parista? Voitko kertoa? Mitä Liisa sanoi minulle? Joo. Okei. Hän sanoi, että tie oli vaarallinen mustan jään takia. Ja minä sanoin sama, mutta Liisa sanoi, että toivottavasti mies auttaa sinua kadulla. No häntä ehkä. Häntä. Joo. Häntä. Ja joo. Okei, yleisesti sanojen jo. Onko se kaikki? Joo, okei, ihan ok, kiitos. Mä en halua niinku, tarkoja tietoja, se on ok. Joo, siis Tanja Ruslan, kuka kyselee ja kuka vastasi? Minä kysyin. Mitä tiesit? Ruslan meni kävelemaan kadulla ja hän meni terveyskeskukseen ja kaatui, koska kaatu oli liukas. Ja siellä oli musta jää. Joo, mustaa jaata. Musta jäätä. Hänen hampa. Hammas. Hammas. Tai hampaansa. Lohkisi. Joo. Ja hän meni terveyskeskukseen. Ja hän sai
sairausloman. Mhm. Ja äh, ja hoiti Hoiti oikein. hoiti nopeasti. Hoiti sen nopeasti. Okei. Mhm. Okei, ihana. Onko jollakulla sanottavaa? Ja se oli työtapaturma, koska mä olin, Aha. olin mennessä. Joo, terveyskeskuksessa ovi osui hänen. Joo, Dверь в него попала. нет, ударился дверь. Lyödä tai kolahtaa. Kolahti Joo. oven. Joo. Mhm. Hän kolahti oveen. Oikein hyvä, hyvä. Mhm. Uusia sanoja käytössä, hyvä. Erinomaista. Niinpä. Nyt kuunnellaan audiota. Se on nykitestin audio. Ja tässä se on. Katsotaan, onko kaikki selvä. Teidän täytyy vastata oikein vai väärin audiosta. Joo, okei. Mä luulen, että olemme valmis. Mitä se on synnystä? Synnystä. Synty. Okei. Hyvä. Onko vielä kysymyksiä? Mitä tarkoittaa satuttanut? Satuttanut. 4, joo. Numero 4. Numero 4. Se on sama kuin esimerkiksi lyödä. Ударить. Как бы. Мгм. Можно так сказать. Мы знаем глагол саттуа. Болить. Болить. Sattuu esimerkiksi tähän. Joo. No niin. Siis aloitetaan kuuntelua ja sitten kun vastaamme, siis onko väärin, onko oikein ja siis pitää perustella, miksi tämä väite on väärin. Okei? Okay? Siis aloitetaan. Tarkistetaan ääntä. Kuluuko jotakin? Było słyszne? Ei. Entä nyt? Joo, pieni hetki. Entä nyt? Ei kuulu. Ihanko totta? Okei, pieni hetki. Joo, entä nyt? Lue ensin väitteet Yes. ja sitten Joo. keskustelu. Mhm. Valitse A, jos väite on oikein, ja B, jos väite on väärin. Kuulet keskustelun ensin yhden kerran kokonaan ja sitten osissa. Lääkärikeskus Hoiva, kuinka voin auttaa? Kirsi Mäkäräinen tässä huomenta. Huomenta. Sellaisella asialla soittelen, kun on työnantajani työterveyshuollon piikkiin käynyt teillä ennenkin, mutta nyt mulle kävi tällainen hammastapaturma, eikä mulla ole käsitystä siitä, että kuuluuko nämä tällaiset työterveyteen vai ei. Ajattelin, että kysyn sen ensin ennen kuin rupean selvittämään, mitä mun oma tapaturmavakuutus olisi tästä mieltä. Joo, meillä ei omia hammaslääkäreitä ole, mutta voitaisiin katsoa sitä teidän työterveyshuollon sopimusta, että onko siellä määritelty jotain. Sanotko ihan eka sun hetun? Joo, se on 230476
160K. 160K. Hetkinen vaan. Joo, täällä on kyllä määritelty, että tietyin ehdoin työnantaja korvaa hammastapaturmien hoito- ja tutkimuskuluja niin, että me voidaan ohjata toiselle palveluntarjoajalle. Kerrotko alkuun, että millaisesta tapaturmasta on kyse ja missä tämä tapahtuu? Mä olin siis pyöräilemässä töihin ja kaaduin pyörällä, kun en vaan tajunnut, että olikin liukasta. Siis ihan vaan mustaa jäätä, niin en huomannut. Kaaduin sitten tosiaan ja kolautin hampaani silleen, että mulla lohkesi toi etuhammas aika pahasti. Joo, työmatkalla tapahtuneet tapaturmathan kyllä kuuluu ilman muuta työterveyshuollon piiriin, että sikäli tämä asia on ihan selkeä. Tehdään nyt sillä lailla, että mä pyydän meidän työterveyslääkäriä kirjoittamaan sulle mahdollisimman pian lähetteen Helmi-hammasklinikalle, joka on meidän yhteistyökumppani, niin voit varata ajan sitten sinne. Okei, kiva. Se onkin mulle ihan vieras paikka. Missä päin se on? No, heillä on useampiakin toimipisteitä tässä ihan lähiseudulla, niin uskon kyllä, että löytyy jokin sijainniltaan sopiva. Sopiiko niin, että mä laitan tekstiviestin, kun lähete on tehty, niin tiedät sitten, milloin pystyt varaamaan ajan? Joo, ilman muuta sopii. Kiitos paljon. Kiitos, hei. Tutustu kysymyksiin 1 ja 2. Kuuntele. Lääkärikeskus Hoiva, kuinka voin auttaa? Kirsi Mäkäräinen tässä huomenta. Huomenta. Sellaisella asialla soittelen, kun on työnantajani työterveyshuollon piikkiin käynyt teillä ennenkin, mutta nyt mulle kävi tällainen hammastapaturma, eikä mulla ole käsitystä siitä, että kuuluuko nämä tällaiset työterveyteen vai ei. Ajattelin, että kysyn sen ensin ennen kuin rupean selvittämään, mitä mun oma tapaturmavakuutus olisi tästä mieltä. Joo, meillä ei omia hammaslääkäreitä ole, mutta voitaisiin katsoa sitä teidän työterveyshuollon sopimusta, että onko siellä määritelty jotain. Sanotko ihan eka sun hetun? Joo, se on 230476-160K. 160K. Hetkinen vaan. Joo, täällä on kyllä määritelty, että tietyin ehdoin työnantaja korvaa hammastapaturmien hoito- ja tutkimuskuluja niin, että me voidaan ohjata toiselle palveluntarjoajalle. Vastaa kysymyksiin 1 ja 2. Tutustu kysymyksiin 3 ja 4. Kuuntele. Kerrotko alkuun, että millaisesta tapaturmasta on kyse ja missä tämä tapahtuu? Mä olin siis pyöräilemässä töihin ja kaaduin pyörällä, kun en vaan tajunnut, että olikin liukasta. Siis ihan vaan mustaa jäätä, niin en huomannut. Kaaduin sitten tosiaan ja kolautin hampaani silleen, että mulla lohkesi toi etuhammas aika pahasti. Joo, työmatkalla tapahtuneet tapaturmathan kyllä kuuluu ilman muuta työterveyshuollon piiriin, että sikäli tämä asia on ihan selkeä. Vastaa kysymyksiin 3 ja 4. Tutustu kysymykseen 5. Kuuntele. Tehdään nyt sillä lailla, että mä pyydän meidän työterveyslääkäriä kirjoittamaan sulle mahdollisimman pian lähetteen Helmi-hammasklinikalle, joka on meidän yhteistyökumppani, niin voit varata ajan sitten sinne. Okei, kiva. Se onkin mulle ihan vieras paikka. Missä päin se on? Joo, Missä päin se on?
No, heillä on useampiakin toimipisteitä tässä ihan lähiseudulla, niin uskon kyllä, että löytyy jokin sijainniltaan sopiva. Sopiiko niin, että mä laitan tekstiviestin, kun lähete on tehty, niin tiedät sitten, milloin pystyt varaamaan ajan? Joo, ilman muuta sopii. Kiitos paljon. Kiitos, hei. Vasta Mhm. No niin, miltä tuntuu? Vaikea. Vaikealta. Vaikea, joo. Aika Mhm. vaikealta, joo, kun asiakaspalvelija puhuu tosi nopeasti. Joo, Mhm. totta. Mhm. Ja tavallisesti se on niinku tyypillistä sanoa, no tämä tapahtuma on tapahtunut. Ja Mhm. sitten menee eteenpäin. Totta kai se on niinku tavallista. Ja se voi olla myös ykitestissä valitettavasti. Juu, entäs? No katsotaan, paljonko virheitä teillä on. Ja siis ensimmäinen, oikein vai väärin, Ruslan? Asiakas haluaa selvittää, kuuluuko hammashoito hänen työterveyshuoltoonsa. Jos se on oikein, kun hän soitti, Mhm. kysyi terveyshuoltosta, huoltosta, Huoltosta, joo. joo, Hollosta. huollosta. Mhm. Kyllä, LTLL. Joo. Oikein, joo, tämä on oikein vaihtoehto. Ja seuraava tarina. Hammaslääkärikäynti ei onnistu. Työterveyshuoltoa tarjoaa, tarjoavalla Mhm. lääkäriasemalla. Ää, Se on väärin, koska hammaslääkärikäynti onnistuu. Ja ää, mm, asiakaspalvelija sanoi, että ää, lääkäriasemalla on hammaslääkäri ja se onnistui. Se on oikein, väärin. Väärin. Joo. Okei. Kenellä on eri vastaus? Onko sama? Mm, ää, Ruslan? Joo, mulla on eri vastaus, mutta mä en tiedä miksi, mutta mä luulen, että se on oikein, että se ei onnistu. Mhm. No miksi? Я поняла, что это переводится как посещение стоматолога как бы невозможно. Вот, Не получается. да, но ведь это возможно, он же звонит, или это вообще не про это вопрос? Ну, как бы возможность, невозможность, тут именно о том, что не случилось в плане, не случается. Он и что, случаться, получаться. В смысле, в таком. Esimerkiksi, jos haluat tehdä jotakin, ja jos jotakin menee pieleen, идет не по плану, sä voit sanoa, että tämä ei onnistunut. Minä ymmärrän se, Mhm. mutta mikä se tarkoittaa, että työterveyshuoltoa tarjoavalla lääkäriasemalla, что в медицинском центре это не удается сделать, но ведь это не так. No в Я каком? Katso. Jo tarjoavalla. Что это? Кто понял? Куда звонили, наверное, или М, предлагаемом. Joo, предлагаем. Получается. Ага. Ja voimme katsoa niinku tekstiä tässä. Joo, tässä on vastaus. Meillä ei omia. Hammaslääkäreitä ole. Siis meillä ei ole lääkäreitä, sen takia se ei onnistu.
М, Из-за того, что у них нет врачей, возможно, что-то другое предлагает, получается. Joo, eli se on väärin. Oikein, anteeksi. Oikein, oikein. Мгм. Joo. Вот одну часть не услышали. Joo. Okei, Liisa, kolmas. Mm. Vastasin, että se on oikein, mutta en kuullut kysyä synnystä. Kysyä synnystä. No, tätä sanaa ei ollut. Просто как бы он расспрашивает дополнительной информации и то, как вот это тапатурма, происшествие произошло, как оно родилось, получается, о его А, происхождении. не про день рождения, не про дату рождения звонящего. Syntyy, да, syntymäpäivä, да, слово syntyy, рождение, М, появление. Вот, да. Okei, mutta kuitenkin sun vaihtoehto on oikein, tämä on oikein, totta kai. Тут даже если мы не услышали, например, можно просто логически догадаться. мгм. Оператор будет задавать вопросы, скорее всего, дополнительные. Koska on tärkeää, että työtapaturma osui työpaikkaan. Tai, no joo, voimme sanoa niin. Okei, seuraava Tanja, 4. Soittaja on satuttanut hampansa työpaikalla. Se on väärin, koska se oli ei työpaikalla, mutta se oli matka töihin. Matkalla töihin. Matkalla töihin. Joo, se ei ollut. Мы не можем сказать, как по-русски. Ei Tämä ollut. ei ole, tai tämä ei työpaikalla. Ei ollut työpaikalla, vaan matkalla. Mhm. Kenellä on eri vastaus ja miksi? Sama. Sama, okei, hieno. Ruslan, 5. Joo, lääkärikeskus varaa asiakkaan puolesta ajan hammasklinikalle. Mun mielestä se on oikein, koska asiakaspalvelija sanoo, että hän varaa ajan ja sitten lähettää hänelle asiakkaalle viestin ajanvarausta. Okei, kenellä on eri vastaus? Luulen, että se on väärin, Väärin, miksi? koska palvelija sanoi, että hän lähti viestiin Mhm. ja soittaja joutuu varamaan aikaa Okay. itsensä. Itsensä, joo. Itse. Tai itse vasta. Mhm. Kyllä, nimenomaan. Näin. Ja se oli. Тут я подумал, что у меня слишком много правильных ответов. Да. Правильно. Наверное, не бывает. Или бывает иногда так, что на юке слишком много типа oikein, или слишком много варен, или там баланс какой-то есть Это между oikein. рандом, это всегда рандомно делается. Специально, чтобы не запутать, а как бы не расслабляться. Что может быть один варен, а может быть один oikein. Окей. Такое Вот я может быть. слишком много oikein тут было. Все-таки Да. Вот это человеческий фактор такой, да. Мгм. Вот, Но вот последний это. вопрос был сложный. Я тоже сначала ответила А, потом заменила на Б. Да, потому что есть слово lähete, Мгм. это не lähteä. Вот. А что такое lähete? Как направление. Да, направление куда-то, к какому-то врачу, например. Siis sopiiko niin, että mä laitan tekstiviestin, kun lähete on tehty, niin tiedät sitten, milloin pystyt varaamaan ajan. Тут pystyt sinä varaamaan. То есть, когда у тебя
получается, получится забронировать время. Ну, тут надо еще понять, что как бы направление это как бы ну, ничего не значит еще, получается. Но у нас здесь четко из-за того, что пусть Ну да, забронировать. И вот возможно. только из-за этого, да, лахете, если бы у нас не было этого дополнения, возможно, ну, можно, да, действительно понять, что за нее, точнее, забронировали. Да, это вполне может быть. Но здесь прям четко. Пусть вараман, илман мута. Йо, окей. Так, этот текст я вам добавлю в домашку. Просто послушайте еще раз, себя проверите. Открываю тоже этот текст в домашке. Мгм. И также по работе со словами, ну, во-первых, у вас это все в Quizlet есть, если что, и также нужно будет написать эти слова, которые мы составляли, в окошке, заполнить просто. Но все в имперфекте, имейте в виду. Окей. Так, какие слова у вас сегодня запомнились? 1-2 слова, Лиза. Löydä kolahta. Колахта. Kolahta mihin. Отлично. Erinomaista. Руслан? Musta jää, гололедица. Hyvä, hyvä. Теперь точно знаем. Kyllä. Таня? Вieras paikka. Tämä on hyvä sana. Joo. Ja Darina? Катуа ja kolahtaa plus mihin. Hyvä. Окей, hieno. Получается, вера слово– это не только гость, но это еще чужой. Может быть, чужой город. Siis olen yksin vieressä kaupungissa. В таком смысле это тоже используется. Не только чужой человек, но еще про предмет и место, можно сказать. Вот. Окей. Onko kysymyksiä? Ei. No hyvä, okei, kiitoksia teille. Siis nähdään huomenna jo. Siis Joo. maanantai on huomenna jo. Ja niin, kyllä. Siis kiitoksia teille, että osallistuitte tänään. Tosi hyvä keskustella teidän kanssa aina. Joo, kiitoksia.